mulla on sillä ihan niinku avaretut kannetto siinä ja sitten siinä on alakerta, kato mulla on nämä maamoottorin kerkangit siinä, niin ne on vähän pitkät, mutta mä lyhensin niitä vähän ja sitten se aika hyvin sillä lähtee, kun sillä se on 7 tonnia kun on kierrokselle. Aika hyvin lähtee. Sitten mä ruukaan kato vähän vauhdottaa, jos Pemari tulee kato vierelle tuossa kylillä tuossa kylillä liikennevallassa tulee kato Pemari vierelle. Nappaa 9,5 tonnia kierroksella. Aivan sama mitä ne venäläisen louvan löy, kun se ilman lukkua kato. Se sillä lailla ihan yllättävän hyvin lähtee, kun 9,5 tonnia, niin se on 115, 116, 185 kumit, 205 kumit, 225 kumit, kun mulla on takana, niin se ihan yllättävän hyvin löi ilman lukkua sotia, niin se on aivan sama sillä lailla, että mitä se venäläisen louva lappaa, niin se kyllä, se Pemari kyllä jättää ihan yllättävän hyvin, niin se on ihan sama. Tiedän. Tiedän, mutta kun tässä kylällä liikennevaloja. Niin, eipä niille liikennevalloille, vaikka kun mulla on omat valot, kun mulla on laturi niin huono, että se ei pelaa. Punainen pallaa koko ajan. Niin, punainen pallaa laturivalossa koko ajan. Se on yllättävän hyvin lähtee, kun nappaa sitä pykälää. Niin, tiedätkö miten oli muuten luokkakaverille oli ollut kuskina joku mursu lataalle. Oli Ferrari ollut, ei minä tiedä mikä se oli ollut, mutta Ferrari kumminkin. Oli liikennevallossa latalla kaastellut, 1200, sillä hulluna luokkakaveri se kuski. Kaastellut siinä, ei helvetti, eihän se lata ollut pärjännyt siinä. Ekassa liikenne. Tiedätkö miten oli pärjännyt toisessa liikennevalossa? No. Oli kaastellut siinä. En kattonut, ei ei lähtenyt punaiselle, pelataan niin. Olipa Ferrari jäänyt, kun lata lähtenyt punaiselle. Eipä siinä paljon Ferrarilla ollut sanomista. Ja Ferrarilla oli lähtenyt sitten vasta, kun oli syttynyt vihreät. Lata oli ollut kaukana menossa. Eipä ollut haitannut. No, mutta oli varmasti saanut kiinni. Ei se saa kiinni, kun oli kato semmoset valot, missä ei ollut näitä tunnistelijoita, ne automaattiset. Niin se yllättävän hyvin kato lähti. Varmasti. Se lähti ihan kiitettävää. No, kyllä on vielä turpakasassa. On mulla kato sellainen, se on tiedätkö, se on aika kallis, mistä mä tilasin sen turpo. Näiltä, mikä se on, näitä Ahtoet Holtinkoski Oy. Niin just. Niin, kato näiltä tilasin sen turpon, ne on mulle kasas, mikä itse teki sen koneen. Mä en tilannut sitä turpoa ollenkaan ensin. Niin. Teki se itse sen koneen. Mitä nää siihen tei? Mä oon laittanut maamoottorin kierrokangit sillä lailla ja sitten mulla on vahvistettu, mulla on tämä dieselimersun kampiakseli siinä. Jaa. Se on ihan hyvin. Mulla on laakerin pukkeja, mikä on lennnyt joka väliin sinne ihan niinku summittaa, vaan tehnyt porannut reikä ja tehnyt kiertä sinne. Niin saa ihan mihin vaan ja se yllättävän hyvin lähtee, kun nappaa 9,5 tonnia. Ei mä lataan kun ne kiertän. Kyllä se kiertää. Tiedätkö nää 1500 lataa kiertää vakionaisen 6,5 tonnia.